Tuli vaan mieleen, että mehän tarvitaan tietenkin Työntekijöitä sinne, että Nyt on se päivä sitten, kun Oulun alueelle piti lähteä katsomaan liiketiloja ja katsotaan mitä tästä sitten syntyy. Vuokrasopimus plakkarissa ja viiä jo ensimmäisiä tavaroita täällä. Teillä alkava auto on täynnä tavaraa, kyllähän tänne jotakin mahtuu, niin lähdetään laittamaan mainostaulua sinne. tulee kuule kempelee hyvää. Tietokonehuolto meille. Tämän päivän osalta työpäivä Pulukassa ja tuli vaan mieleen, että mehän tarvitaan tietenkin työntekijöitä sinne, että voisi laittaa hakemusta etiin, vaikka esimerkiksi Macom teki yhteystiedosta myynti tai vastaava, niin laita sinne sähköpostia hakemusta. CVtä kuvaa itsestä, että me ei mitään hissukkaa toki haluta, että pitää olla ulospäin suuntautunut kaveri. Tietokoneosaamisella ei väliä, me kyllä opetetaan mitä meillä tehdään sitten, niin opin saa sieltä kyllä, mutta asenne kohdallaan, niin semmonen, että Oulun alueelle tarvitaan ainakin yksi mies varmasti tuohon Kempeleeseen. No on täällä vielä vähän työmaata, mutta tehdään pari pöytää sinne ja asennusjakkaroita ja tähän sitten vastaanottotiski, että kyllä tässä tätä lääniä nyt on sitten.